Joo. Muistaako kukaan semmoista aikaa, kun media pahtoi täysillä tästä rakennemuutoksesta? Hallittu rakennemuutos. Saarnaajana oli se, minä juon kahvia mies, kun toimittajat räksytti sille. Sitten se keräsi kaikki kaverissa ja lähtivät jollekin kesämökille sitä rakennemuutosta rakentaa, mutta mä en ymmärrä vieläkään, että mitä se oli. Onko tämä elämä parantunut sen kanssa? Hallittu rakennemuutos. Voi hyvä tavaton. Minä en ymmärrä tosiaan, että mikä se on. No, rauha hänen sielulleen. Sen ei tarvitse pähkäillä tämmöisiä joutavia niin kuin minun. Voi helvetit. Joo. Pidetään mainoskatko. Joo. Nyt ne rupeaa hiilostaa meidän Pekkaa. Voi hyvää tavaa. Pistääkö ne Pekan linnaa? Valtakunnan oikeuteen uhkailevat. Mitä se on tehnyt oikein? Että kyllähän se on, jos siellä sattuu olemaan työkaverina semmoinen veemäinen tyyppi, niin se pisti sen pellolle. Ja siitä nostettiin tuommoinen helvetin äläkkä sitten valtakunnan oikeuteen. En minä ymmärrä, en kerta kaikkiaan. Joo. Aiohan minäkin yli 3 promillin kännissä, niin en minä valtakunnan oikeuteen joutunut, mutta maksamista kyllä perusti. Joo. Rehellisenä miehenä minä maksoin sen heti, kun sain laskun käräjiltä käteen. Sitten jälkeenpäin yksi poliisi sanoi, että ei sinun tarvinnut heti maksaa, että pienissä erissä vaan olisi tehnyt sopimuksen. Mutta niin kuin kuten sanottu, niin minä rehellisenä mä miehenä putsasin heti pöydän. Joo. Kyllä. Se on semmoista aikaa se. Eräänlaista rakennemuutosta sekin. Joo. Pidetäänpäs taas mainoskatko. Joo. Siltainsinööri Jaatinenkin katsoo pimeässä televisiota. Joo. Ja kävelevä verkkotunnus on vetänyt salusiinit kiinni. Joo. Ja mitähän se tuokin valkoinen Mercedes tuossa edestakaisin ajeluun. Joo. Kyllä. Äsken tulostin ostoslista. Huomenna tulee taas muonamestari hakemaan rahaa ja ostoslista ja kassi. Nyt minä pistin oikein epäterveellisiä tuotteita sinne. Joo. Elämäle poika kaljalle. Elää elämäle. Elää viiti elää synnissä. Elää. Joo. Kyllä. Kyllä siinä viikossa menee aina tuo ostoskassillinen syömistä. En minä tiedä. Mannisen limppu on kyllä hyvä ja se menee niin kuin puolikas melkein voi sanoa, että päivässä. Terveisiä vaan Konnevedelle. Hyvää leipää leivottu. Joo. Kyllä. Semmosta. Mikäs se huominen päivä, niin jos on se torstai päivä, joo. Torstai on toivoa täynnä.
Pidetäänpäs tässä mainoskatko ja sitten odotellaan kello 19 pimputuksia. Joo. Joo, siinä on kello 19 lyönnit. Tai sanottuna niin kuin maalaisittain, että 7. Joo. Kyllä. Oi, oi. Kyllä. Kyllä on likaisen näköisiä nuo auraskasat, kun hiekkoa on, että jumalauta. Siinä on mennyt monta autokuormaa. No, pojat, siitä sitten haravoi, kun kelit vähän paranuu. Joo, sitten kun lehti tullaan puuhun, niin... Kyllä. Katsotaanpas, tullaanko tästä hommasta sitten yhtään mitään. Joo. Tuonne loppuun pannaan semmoinen graafinen esitys. Tai tähän koko videoon yhtenä yksi kuvaavaa. Semmoista modernia taidetta. Luovaa taidetta. Kerta kaikkiaan mahtava kuva. Kaikki kaaret ja tällaiset on hienosti esillä. Ja... Joo. Kyllä näin on näkyleipä. No niin, se on sitten tässä. Näkemiin.